täytyy soimaan Masarin lähetyksessä ensimmäisellä lämmittelykappaleella 2050. Aloin kuuntelemaan puhelimella vanhaa lähetystä, niin tää siellä vaan soi taustalla. Ai. Kyllä tää oli hyvä kappale. Ja varsinkin näin autoilun mielessä tuli, tai no mopoilun mielessä, ajomielessä tuli niin erityisen hyvälle mielelle tästä biisistä, että niin kun, ei voi niin kun oikeasti parempaa olla. Ihan oikeasti ja oikeimman paremmin vielä, sanotaanko näin. Huomenta! Ja näin. Texas Summer Sun onkin biisin nimi tosiaan, jos joku... Hieno ilma. Ei voi valittaa. Itse asiassa mä voin valittaa tosta ilmasta, koska aamulla tuli vettä kuin Esterin perseestä. Se on ihan totta. Mä en kuseta sua siellä. Mitenköhän mä nyt tän saan silleen taas hyvin? Saisinhan tosta. Huomenta! Herätys! Mä luulen, että kaikki on kyllä herännyt ja mä oon ainut, mikä nukkuu pitkään. Kello on 3:02. Mulla oli 10 herätys ja se kello soi. Tämmösiä Maria. Mennä silleen, että okei, soi vaan. Sit vaan. Se soi varmaan... Oho. 2000 kertaa se. Okei, 20. 10 kertaa soi ja... Sit kumminkin niinku lopulta... Mä annoin sen soida. Se soi, niin se mä annan sen vaan soida. Se vaan soi ja soi. Se on todella hyvä, rentouttavaa. Tidi. Miten se menee jotenkin tolleen? Ja nyt totta kai täällä on aamukahvia. Ihmetellään, käydään suikissa, tehdään töitä. Illalla huvitellaan sitten. Semmosta. Mä nyt kokeilen tästä. Enemmän sitä rahaa varmaan pelissä, että niitä ajatellen antaa Marjaa ja sitten mitä niitä maksaa siitä. Toi. Ai niin, mulla on ovi lukossakin täällä, arvatkaas minkä takia. Meillä kävi eilen semmonen muustamies kysymässä rahaa, että hänen vaimonsa olisi olevinaan sairas. Tää oli hyvä ilma. Tämmöstä on meitsin kahvinkeitty yleensä. Tule vaan, Miku. Kss. Tule vaan. Oottakas. Niin. Mitä, Miuku? Sulla on nälissään, mutta tässä saattaa sisälle sun. Oottakaa, että kokeilta tuossa kahviti. Niin. Pikku hetki. Mä heitän ton pussipirin pois. Kyllä. Semmonen rotta siellä on. Ootko kissa? Tän näköinen Miuku meillä on tosiaan. Ja hirvee peto. Onko? On. Ihan on märät jalat. Niin, kyllä siellä ulkona on ollut satarakki. Tänään. Et tota, ei ne oo kaikki silleen niinku... Aulikoista tänään. Aamulla tuli niin paljon vettä, mä heräsin siihen tosiaan. Menisin ottaen videoa, mutta... En sitten ottanut kumminkaan. Pitäis lähteä aamusuikkiin. Mut joo, hyvä ilma, hyvä meininki muuten. Mun tosiaan piti herätä 10, mutta en mä herännyt sitä. Huomenna studiolle tulee Karspa. Jaa. No niin. Jatketaan.